Ja sinä ihmisen poika, ennusta Kookia vastaan ja sano, näin sanoo Herra, Herra. Katso, minä tulen sinun kimppuus, Kook, sinä, joka olet Mesekin ja Tupalin ylimmäinen päämies. Ja tahdon sinun palauttaa ja houkutella ulos, ja noudan sinun pohjan ääristä. Ja annan sinun tulla Israelin vuorille. Ja lyön joutsen pois sinun vasemmasta kädestäsi, ja heitän sinun nuoles oikeasta kädestäsi. Israelin vuorilla pitää sinun kaatuman, ja kaiken sinun joukkos kanssa, ja sen väen kanssa, joka sinun tykönäs on. Minä annan sinun linnuille, kusta ikinä he lentävät, ja eläimille ruuaksi. Sinun pitää lankeeman kedolla, sillä minä, Herra, Herra, olen sen sanonut. Ja minä heitän tulen Maakookin päälle, ja niiden päälle, jotka luodoissa surutoina asuvat. Ja heidän pitää ymmärtämän minun olevan Herran. Ja minä tahdon tehdä minun pyhän nimeni tiettäväksi minun kansani Israelin seassa. Ja en tahdo enää antaa minun pyhää nimeäni häväistä, vaan pakanain pitää ymmärtämän minun olevan Herran Israelin pyhän. Jos se on parhaillansa tullut ja tapahtunut, sanoo Herra, Herra. Se on se päivä, josta minä olen puhunut. Ja Israelin kaupunkien asuvaisten pitää lähtemään ulos ja tekemään valkian ja polttamaan sota-aseet. Kaikenlaiset kilvet, nuolet, seipäät ja kanget, jotka kestävät palaa 7 ajasta aikaa. Niin ettei tarvita hakea puita kedolta, eli pidä metsästä hakemaan, sillä ei ollut sota-aseita. Ja pitää ryöstämään niitä, joilta he ovat raatelemaan niitä, joilta he ovat raadellut, sanoo Herra, Herra. Ja sen pitää silloin tapahtuman, että minä annan Kookille hautaamiseksi Israelissa sen laakson, josta meren tykö itäänpäin mennään. Niin, että ne, jotka siitä menevät ohitse, pitää sieraimensa tukitseman, ja heidän pitää Kookin joukkoinensa siihen hautaaman, ja se pitää kutsuttaman Kookin joukon laaksoksi. Mutta Israelin huoneen pitää heitä hautaaman, että maa sen kautta pitää puhdistettaman koko 7 kuukautta. Ja kaikilla maakunnan kansalla pitää tekemistä oleman heidän hautaamisessansa, ja pitää saaman siitä kaluihinsa, saaman siitä kuuluisan nimen, että minä sinä päivänä kunnioitetuksi tulen, sanoo Herra, Herra. Ja heidän pitää asettaman miehiä käymään joka päivä maata ympäri, ja heidän kanssansa kuolleiden hautain kaivajat hautaaman jääneitä maan päälle, että se puhdistettaisiin 7 kuukauden perästä, pitää heidän rupeaman sitä tutkistelemaan. Ja ne, jotka maata käyvät ympäri, ja jossakussa paikassa ihmisen luut näkevät, heidän pitää siihen merkin paneman, siihen asti, kuin haudan kaivajat, ne myös Kookin joukot laaksoon hautaavat. Kaupunki,
myös pitää siellä kutsuttaman Hamonaksi. Niin pitää heidän maan perkaaman. Nyt siis sinä ihmisen poika. Näin sanoo Herra, Herra. Sano kaikille linnuille, kusta ikinä he lentävät, ja kaikille eläimille kedolla, kokoontukaat ja tulkaat tänne. Tulkaat kokoon joka paikasta, ympäriltä minun teurasuhrilleni, jonka minä teille teurastan, suureksi teurasuhriksi Israelin vuorilla. Ja syökää lihaa ja juokaa verta. Teidän pitää syömän väkeväin lihaa ja juoman maan päämiesten verta, oinasten, karitsain, kauristen, härkäin, jotka kaikki lihavat ja hyvin syötetyt ovat. Ja teidän pitää syömän lihavuutta, niin että te ravituksi tulette, ja juoman verta, niin että te juovuksiin tulette siitä teurasuhrista, jonka minä teille teurastan. Ravitkaa teitänne minun pöydälläni hevosista ja ratsastajista, väkevistä ja kaikkinaisista sotaväistä, sanoo Herra, Herra. Ja minä annan kunniani tulla pakanain sekaan, niin että kaikki pakanat pitää näkemän minun tuomioni, jonka minä olen tehnyt, ja minun käteni, jonka minä olen pannut heidän päälleensä. Ja Israelin huoneen pitää ymmärtämään, että minä, Herra, olen heidän Jumalansa siitä päivästä ja aina edemmä. Niin myös kaikkien pakanain pitää ymmärtämään Israelin huoneen pahain tekoinsa tähden viedyksi pois. Sen tähden, että he minua vastaan rikkoneet ovat. Ja minä peitin kasvoni heidän edestäänsä. Ja annoin heitä vihollistensa käsiin, niin että heidän kaikkien piti miekan kautta lankeeman. Niin kuin heidän saastaisuutensa ja pahat tekonsa ansainneet olivat, tein minä heille, ja peitin minun kasvoni heidän edestäänsä. Sen tähden näin sanoo Herra, Herra. Nyt minä tahdon pelastaa Jaakobin vangit ja armahtaa koko Israelin huonetta ja kiivoitella minun pyhän nimeni tähden. Mutta heidän pitää kantaman häväistyksensä ja rikoksensa, joilla he ovat rikkoneet minua vastaan. Koska he surrutoina maallansa asuvat, niin ettei kenkään heitä peljätä. Ja minä olen heidät kansoista jälleen kotia tuonut ja koonnut heitä vihollistensa maalta. Ja olen heissä pyhitetyksi tullut monien pakanain silmäin edessä. Ja niin pitää heidän ymmärtämään, että minä, Herra, olen heidän Jumalansa, joka olen antanut viedä heitä pois pakanain sekaan ja antanut taas koota heitä maalleensa. Ja en antanut yhtäkään heistä sinne jäädä. Ja en minä enää tahdo peittää minun kasvojani heidän edestäänsä, sillä minä olen vuodattanut minun henkeni Israelin huoneen päälle, sanoo Herra, Herra.